Onnistumisia mä koin eniten varmaan just siellä työssä oppimisessa. Et se oli semmoinen, että mulla oli niin innostava ja kannustava työssä oppija ohjaaja, sekä sen lisäksi se aihe oli mulle niin kiinnostava, että mulla kävi hyvä säkä, että mä satuin kysymään sellaista paikkaa, jossa mä pääsin käyttämään tätä mun eniten mielenkiintoa herättänyttä aihetta, eli hakuoptimointia. Eli mä pääsin tekemään, kirjoittamaan metatekstejä, joiden avulla sit saatiin orgaanista hakutulosta nostettua. Ja saatiin myös ykkössivulle joitakin tuotteita nostettua. Et se oli kyllä tosi hieno tunne. Et tosi paljon onnistumisia koin siinä. Sen lisäksi sain myös hivenen antaa joitakin kehitysehdotuksia verkkokauppaan, jotka otettiin heti käyttöön täällä yrityksessä, ja ne otettiin tosi hyvin vastaan.